Moi! Vastataas tässä videossa kysymykseen, mikä on YouTube-yhteisövälilehti? YouTube-yhteisövälilehti on yksi näistä ominaisuuksista, joka aukeaa YouTube-kanavalle, kun saa tietyn määrän tilaajia kanavalle. YouTube-yhteisön alkuperäinen tilaajamäärän raja oli 1000, mutta sitä pudotettiin tässä noin puoli vuotta sitten 500. Ja saattaa olla, että YouTube pudottaa sitä vielä enemmän alas, koska YouTube haluaa olla enemmän sosiaalinen media. Mä pistän tuohon linkin alle, josta voit käydä katsoa, että mikä se tämänhetkinen tilanne on, että kuinka paljon tilaajia tarvitaan yhteisövälilehden aukaisemiseen. 500 tällä hetkellä, ja kun 500 tulee täyteen, niin se ei avaudu heti, siinä kestää hetki, siinä on pieni paloaika ennen kuin se aktivoituu, mutta sitten se ilmestyy. Mihin se ilmestyy? Mä oon tässä mun YouTube-kanavan etusivulla youtube.com/valmentaja. Täältä löytyy muuten ilmaisia YouTube-työkaluja, käy lataamassa itsellesi ne. Niin täällä on välilehtiä, etusivuvideot, soittolistat, yhteisökanavat, tietoja. Niin tää yhteisövälilehti, se on tavallaan vanha-aikainen Facebookin seinä, jossa voi kommunikoida omien tilaajien, katsojien kanssa. Eli se on keino mulle kommunikoida sun kanssa. Eli mun ei tarvi kommunikoida videoiden välityksellä tai videokommentteja välityksellä pelkästään, mä vaan pistän tämmösen postauksen. Ja postauksissa mulla on vaihtoehtoja, jos mennään tässä, täällä näkyy mun vanhat postaukset, täällä on erinäköisiä käytetty, niin mä voin julkaista täältä, klikataan tosta kuvia tai giffejä, vähän tämmönen Instagram-tyyppisesti, maks 5 kuvaa voit tehdä siitä semmosen slideri, giffi, saat vähän elävää kuvaa ja se elävä kuva pyörii siellä, kun ihminen selaa omaa etusivua, niin se postaus tulee näkyville ja se liikkuu heti, erittäin hyvä. Mitä muuta mä voin tehdä? Mä voin tehdä täältä kyselyn, aina 5 vaihtoehtoa saakka. Mä voin tehdä erilaisia vaihtoehtoja, kysymys ja 5 eri vaihtoehtoja. Tää on erinomainen tapa kerätä reaktioita omalle videolle. Suomalaisilla toimii tosi huonosti se, että hei, tilaa kanava, hei, pistä peukku ylöspäin, hei, kommentoi alle. Tämmönen käskyttäminen ei toimi, pitää olla neuvokkaampi. Suomalaiset pitää houkutella tekemään asioita ja kysely on erinomainen, koska suomalaisilla on paljon tietoa, ne haluaa besserwisseröidä, niin pistä täky kysymys ja anna vaihtoehdot, niin kyllä siellä ihmiset käy klikkailemassa helppoja vastauksia ja se näyttäytyy YouTubella erinomaiselta, koska se näyttää siltä, että ihmiset reagoi sun postaukseen, sun kanavaan ja sitten aletaan levittää muutakin sisältöä, koska postaukset on erittäin tehokas tapa levittää sun kanavaa, levittää sun videoita. Ja mitä vielä? Tällä voi levittää myöskin videoita. Tällä voi levittää minkä tahansa YouTube-videon. Joko tosta videohaulla, pistetään vaikka Ronnie Back. Pistetään haku. Ja täältä löytyy vaikka mitä. Jos tiedät URL-osoitteen, voit laittaa sen. Tai sit voit pistää oman videon levitykseen, eli täällä voi vähän boostata ja mainostaa, että hei, muistaaks te, että mulla on tämmönenkin video olemassa, tai siis hei, tässä on mun uusin video, käys kattoo. Mä voin käyttää näitä postauksia kommunikoida kaikille, eli täällä on tämmönen näkyvyys kuin julkinen, tai sitten, jos mulla on jäsenyydet päällä, ja mä kuulun siis kumppanuusohjelmaan, ja mulla on kanava jäsenyydet päällä, niin mä voin myös postata pelkille jäsenille, jolloin mä voin taas tehdä tämmöstä eksklusiivista sisältöä niille jäsenille. Toinen erinomainen työkalu on tää julkaisutyökalu. Tässä on nuoli alaspäin. Näitä voi ajoittaa. Eli esimerkki noita kyselyitä, niin ei niitä kannata koko ajan painaa, niin kuin siis joka minuutti, vaan niitä kannattaa pistää sillain vaikka 2-3 päivän välein. Niin ne voi valmistella ne kyselyt ja sitten sen jälkeen ajastaa, ihan niin kuin videotkin, niin ajastaa nämä kyselyt sitten, YouTube hoitaa ne ajastukset. Ja ne näkyy täällä. Täällä on julkaistut välilehti ja sitten on ajastetut välilehti, mistä näet, että miten se homma menee, että milloin sä olitkaan laittanut jonkun ajastuksen ja mikä se on ja niin poispäin, näin poispäin. Yhteisövälilehti, 500 tilaajaa ja sitten sä saat sen pienen paloajan jälkeen. Ota nyt vähintään noin kyselyt käyttöön. Tai jos mä en ymmärrä, että miten sitä muuten voisi käyttää, niin pistä tuohon kommentti alle ja kerro meille muillekin, että mikä olisi hyvä tapa käyttää postauksia ja yhteisövälilehteä. Kiva, kun katsoit, nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!